Metsä syö mustikoita. Moi! Metsä tossa. Mä annoin sille mun apaja. Kato Pipsaa. Kato. Se syöi kans. Se pystyi keskittyä. Kato. Heija. Joo. Hyvä. Se mustikoita. Ihmeessäinen. Nyt se syö toisesta puskasta. En mä heittele, mun menee aikaisin heittelyyn. Kuivan näköisesti kuskis on pieni. Mulla on vieläkin videolla. Onko? Oh. Samoa video. Jep. Mä pystyn leikkiin. Söit mustikoita.